Noin! Tuolla on kanoja! On. Kai kuolee. Imee paskaa sisään perseen kautta. Joo. Syö paskaa perseelle. Kyllä. Parasta ikinä. Mikä vittu toi valo oli? Valotti tiiminä. Oispa sulla pillua vähän vittu. Ei onnetta juoda kaljaa. Tää vittua nyt oikeesti. Viimein lähtö. Olko? Viimein lähtö. Sori, mun oli pakko, et sä mikään Jonne on, mut mun oli ihan pakko sanoa. Mä en tiedä, et sä oot humalassa. Mikä humalassa on vittu? Mitä no oot? Raspa kaljaa. Vitu huono. Mä vedän viimein lähön. Saatte nähdä mistä mut on tehty kun mä oon talossa vittu. Ne on menossa tuolta vittu Eitorin kautta. Toisaalta. Ja niin, se riittää että ne ottaa yhden vai? Niin se on, niitä ei täydy enää. Oikeesti vittu ne voittaa jo. Jes se napsi! Voitti. Napsi kanoja! Ihan vitun sama. Noin! Vaikka Meidän Venni voittaa sais yksi perseeseen. Oispa sulla pillua vähän vittu. Siinä on ihan vitusti vihu, siinä tuu 2 ainakin. Siinä. Hyvä! On tää Hyvä vitun Werneri! vuora oikeesti. Hyvä Werneri! Vittu turpa päällä. Muna suuhun vittu. Niin peille kaikki. Muna suuhun huora. Vittu sä oot pelle, sä et ees osunut tohon äijään kertaakaan. Vittu menkää saatana! Ne Jessen sisään. That's a bad idea. Juonut leivän pissaa vittu. Vittu. Ei nähnyt sua, koska sä hypäsit sen raahoille. Mä tappasin sut. Homoja. No niin, no niin. Se on joo. Ollaan kolmoset, voi korottaa, no niin, jäi. Otas tosta kolmoselta, voi korostaa, no niin, mennä wow. No niin, anna tulla vittu, vedä mället sun sisään vittu, no niin, nyt mennään, wow. Nenä kutia debatte. Ja Kyberman Onks siellä mitään nenä? Vittu! Mitään, hyvin sä vedät. Ota mä tältä vittu kun kutia kun mä huuavin jotain. Laita Kyberman Ei vittu. Onks sulla yhtään kihomatoa persestä lainata vittu sulla? No way. Fire Tää kasvaa perseestä. Noin! Kerro joku hyvä vitsi. En mä kerro tommosille jonneille mitään vitsejä. Eiks ollu hyvä vitsi jo? Odottakaa hetki, kattokaa vittu tämä ja oppikaa pelaa vitu huonot. Noniin, katsokaa! Tässä on teille vittu mallia. Mä syön sipsiä hei.
Nää on kyllä niin romuja kaikki. Minä väitäks aina minä olen humalassa saadaan. Minä on mitä oot täällä. Vittu nää on kaikki ihan paskoja.